Mikä sun nimi on ja missä päin Suomea tällä hetkellä ollaan? Mä oon Markku. Me ollaan Lahdessa Kytölän talliosakkeen pihassa. Ja teillä on yritys. Kertoisitteko siitä? Joo, mä teen lommojen oikaisua maalaamatta yksityisille ja autoliikkeille. Minkä niminen firma on kyseessä? Den Sniper. Kuinka se homma teillä toimii? Oletteko te hyviä ja taitavia? Me eli minä niin riittävästi taitavia. Mutta kokemusta löytyy. Kyllä, mutta sitä tulee koko ajan lisää ja taitoa tulee koko ajan lisää. Tässä ei ole valmis koskaan. Sulla on tyylikkäästi 2 vierekkäistä tallia yhdessä kokonaisena tilana. Näyttää hyvin käytännölliseltä ratkaisulta. Kertoisitko vähän, miten tämä talliosakkeessa työskentely oikein käytännössä skulaa? Se on siis, mulla on yksityiset luonnollisestikin täällä käy kaikista eniten. Se toimii hyvin, mulla on siinä nostinpaikka ja siis pieni nostinpaikka ja sitten avotila. Ja se toimii hyvin, tää on kuitenkin helppo löytää. Alkuun se oli toki vähän haeskelua, kun uusi osoite oli, mutta helppo löytää. Tää on hyvä sijainti ja homma toimii yksityisten kanssa hienosti ja tää toimii sitten taas lähtöpisteenä tonne liikkeisiin kun lähtee niin mainiosti. Työtä riittää niin paljon kuin jaksaa tehdä? Suunnilleen joo. Miten nämä tilat nyt sitten jatkossa? Aiotko pysyä pitkään tallipäällikkönä? No toistaiseksi ei ole mitään tarvetta tullut muuttaa suunnitelmaa, että ei. Tilat toimii tällaisenään, ne toimii työtilana ja sitten tarvittaessa siihen voi tehdä omia hommia, mahtuu tekemään kun on riittävästi tilaa. Oliko tämä sijoitusyritykselle, oletko ostanut nämä tilat? Nämä on henkilökohtaisesti minun, mutta joo, omat on. Legendaarinen kysymys, joka kysytään aina kaikilta, miltä se tuntuu olla tallipäällikkö? Onhan se uusi titteli, vaikka tässä nyt on alusta lähtien ollutkin, niin ei ole aikaisemmin tituleerattu tallipäällikkö. Tallikavereiksi mä oon puhunut näistä, ketä on tullut uusia kavereita. Niin, täältä saa kavereita ja jopa ystäviä, samanhenkistä porukkaa yrittelijästä ja... Joo, täällä on kaiken näköistä. Täällä on yrittäjiä, täällä on harrastajia, täällä on kaiken näköistä, mutta siis pääsääntöisesti, ei edes pääsääntöisesti, kuin ihan kautta rantain mukavaa porukkaa. Osa ei toki näe oikein koskaan, mutta että ne, mihin aikoihin täällä itse on, niin tutustuu porukkaan. Ja iltasella on sitten eri porukkaa ja siellä tuntuu olevan hyvä meininki. Kuinka tässä talliosakkeessa käytännön tasolla päätöksenteko etenee ja sujuu? Homma toimii silleen hyvin, että toki taloyhtiömäisesti mikään ei tapahdu hetkessä, mutta että hallitus toimii tosi hienosti ja koko ajan saadaan kehitettyä asioita täällä siihen suuntaan, mitä me halutaan.